muistaa liikuttajalkoja. Oli jo. Joo. Hetkinen, nyt en katsonut kuinka kauan me viimeksi. 10. Joo. Olin innossani ja tullut tarkistamaan. Olisiko siinä Kun mä kävelisin tasaista tahtia. Niin. ei löydännyt. Joo, mä tästä pikkasen vauhtia. Joo, hänellä on se, että siellä on se vähän hitas tahti, on vähän ongelmassa kävellä hänellä muutenkin. Etupää ja takapää ei oikein käy niin kuin sama vauhti hänellä silloin. Ainoa on se, että miten niin paljon oikein. Miten paljon vaikutuksia se on, että kun pää on niin vähän niin ylöspäin? No kyllä se jonkun verran vaikuttaa, joo. Et kyllähän se on tavallaan luonnollisempi se liike just tämmöisen rodulan, kun se pää on niin selkälinjan jatkeena tavallaan ja samoin häntä. Joo, tämä nopeampi vartti on ehkä parempi. No. Kyllä siitäkin välillä tulee vähän Joo, mutta se on kun hän menee pari senttiä taaksepäin. Joo. Äiskäkin saa vähän. Se saa vähän juppaa täällä. Joo, niin se ei ole mikään ihan kaikki helpoin asiantuntija.